Ai että, kun tänään on nätti syyspäivä, mutta ei se mitään, tänään on suurleukapteeni ja torstain tämmönen syksyn kauppakassi. Nämä kauppakassit hän ei kiinnosta ketään, mutta tuuba on niitä pullolla, joten taas kerran kannan oman korteni kekoon. Näitä ehkä vuodessa tulee 1-2 kauppakasseja, ja kuten tuossa näen, niin Prisman kassi olisi tänään tarjolla. On myös tuommoinen K-kassi, mutta sekin on oikeasti Prisman ostoksia täys, kun siellä kävin myös K:ssa. Siinä on tuommoinen parrotsu, jotain skeidaa. Nämä on tuollaista kuivaa tavaraa, pähkinöitä. Ei siellä ole pähkinöitä, kun siellä on maissia, semmoisia isoja juttuja. Vähän uutta kaljaa. Tämäkään ei ole nyt itse hankittu, mutta sopii tähän. Tämä on Lapista mutsi tuonut tuliaisiksi samoin tänne. Mutta siinä on mulle ihan uutta tuttavuutta. Kuulin, niin Kose Freska-sarjasta Kivi Sabro ja sitten oli se joku toinen, mitä nyt muista on ollut tosi hyvin, niin kokeillaan nyt Passion hedelmät ja Mosaic Humalalla ja yksi tämmönen perus. Mutta sitten ne tärkeimmät kauppakassi. Seinä on kuulkaa. Grillirikettejen. Rikettejen piti sanoa. Ja täällä on loistavia tavaroita täällä. Katsokaa ja ihmetelkää. Täällä, minkä takia tällaista tapahtuu? Joku ihminen käy kaupassa, esittelee ostot, miten se on ostanut. Se voi vitsi, että kiinnostaa kaikkea. Sitten vielä monella videolla olen huomannut, että katsojakunta se, että wow, nyt on kovat sentit. Mutta ei se mitään, jos se on sellaista, niin minäkin nyt teen taas kerran tämmöisen muiston, milloin en tiedä, miksi teen tällaista. Ehkä se johtuu jonkinlaisesta idiotismista, mutta ei se mitään haittaa. Kattokaa, siinä on nyt pitää juoda. Mut jännitys tiivistyy. Prisma-kassi, onko tuo ööliä muuten yhtään? Noi on hyvin, noin aamulla, kun pistää tonne mustikkakiisselin sekaan. Siinä on myöskin sitten lisää näitä muroja. Nää on aamulla, kun ei jaksa tehdä mitään aamupalaa, niin noista on kiva aloitella sitten. Mut hei, sitten ne tärkeimmät löytyy täältä. Mie en oo kahvin suurkuluttaja tai oikein pienkuluttajakaan, mutta joskus silloin tällöin, niin toi on sellainen, mikä toimii kyllä. Ehkä just ton Kuupan tyylisen. Siis oikeesti sikari ja tilkka tollasta mustana, niin toimii yllättävän vähän huonosti. Taas tommosia venäjäläisiä suolakurkkoja, vaikka ei näissä ole mitään venäläisiä, kun näähän on tehty. Missäs nää on tehty muuten? Puolassa. Joo. No, puolalaisia suolakurkkuja sit. Tollasia pitkästä aikaa näitä on monen vuoteen ollut. Se on tosi mielenkiintoista. Ja hei. Pueli. Miksi me muuten on Mykkylämajassa tekemästä tätä? No sen takia, että näistähän osa jää tänne suorastaan, noin kaikki kaljat ja nämä, monta House of Pale. Se on standardi annos. Näitä on 3, olisiko vielä se 4, että se saa siihen standardiin. Ei näy. Huomaan kyllä, että viikonloppuun tulossa tekee mieleen ottaa sikaria, pari joutsikkaa, niin sitten taas näitä valkosipulitäyte oli. Tämä on jollain aikaisemmakin videolla ollut. Ne on ihan pirun hyviä, jos ei tykkää oliveista, niin sitten ne ei ole hyviä. No sieltä löytyy. Meinasi jo ihan jännitys tiivistyä, että missä se on, mutta niin se oli. Ribsi. Nää on ihan hyviä. Täällä on tommonen ribsi tuote semmonen. Ja laitan siihen tänään jo jotain maustetta ja huomioon paistan sen. Tosi mielenkiintoinen tomaattimurska. Vähän puttepossun kylkeä siitä. Ja grillimauste. Tää on sellainen mauste, mitä kenenkään ihmisen ei mun mielestä pitäisi käyttää. Mutta toisaalta tomaattia, sipulia, makkaraa, folionyyttiä kiukaalle. Kun ne on kypsät ja alkaa syömään, niin pieni tämmönen siihen päälle. Sitten joskus, kun ei kerta kaikkiaan jaksa marinoida mitään lihaa, niin tosta pien siivu sinne tulee ihan yllättävän vähän huono. Mutta silti se on huono, basilikaa. Toi on ihan siis semmoinen niin kuin laiskuuden sanelema ehto. Sipuleja, paljon näette, se on kilon verran missä. Juu. Ja sitten spaghettia ja näinkin loppu tuossa, kun tein spagetti saas, niin loppu saas nähdä, mitä muuta tästä löytyy. Nyt se on vissiin syksy tullut, kun ei enää näitä maustettua grillipekonisiivuja oikein ole, niin siinä on nyt viimeinen paketti, mitä löytyy Prismasta. Mut se on kyllä niin hyvä, että täytyy nyt maistaa tuon kuoreton huilun tuhti. Se on aitoa Kiveskylää pusseineen. Ja siinä se on, kuulkaa, rosmopaisti. Ja sitten sipulijauhe. Sipulijauhetta voi käyttää, jos haluaa käyttää sipulijauhetta. Uunimakkarasta, kiuasmakkarasta puheen ollen. Ajattelin lähteä lenkkeilemään ja aloitan sen tommosella. Tässä täällä on jauheneliha. Mä joskus tosiaan luulin, että jauhe on joku eläin tai jauheena, koska on kuitenkin poronlihaa ja naudan ja sianlihaa ja kananlihaa ja sitten jauheneliha. Mutta
selvisi, että se onkin jauhelihaa, joka on tehty jostakusta elukkaparasta. Valkosipuli rouhetta. Aina pitää olla vähän rouhetta. Ja tietysti tomaatteita. Näistä voisi jokainen päätellä, että tästä voi olla jotain murkinaa joskus näistä kaikista. Syötäväksi ne on pääosin tarkoitettukin. Kassit alkaa tyhjä. Täällä ei ole enää kuin yksi tommonen mutti. Kuitti. Nää, en tiedä paljon nää makso. Ei tullut siellä katsottua. 8465. Tää on muuten hieno ominaisuus, että tää tarkentaa. Semmoiset. Eikö ollut oikein mielenkiintoista kauppakasseilua. Mutta se mikä on parasta, niin on pari uutta ollut. Tää tosiaan tuli Lapista. En oo hiisihattaraa juonut koskaan. Tää on sellainen, että hiisi nyt on vähän niin ja näin. Ihan meneehän ne. Mut siinä on nyt hattara. Ja tää on sellainen tuote taas, mitä me on kerran juonut. Täällä on yksi tyhjä tölkki. Tää on joskus testattu. Ja tää on niin pirun väkevä bisse, että ei oo mitään järkeä. Nää on aivan eri ajoilta. 288 erää ja täällä on jo 332, että onhan näitä tehty tässä välissä. Mykkyrä majan jääkaapissa näyttää olevan tilaa, niin pistetään tänne. Ai niin joo, täällä on muuten Anderssonin tuotteet aika vähissä. Pistin eilen illalla tilauksen sisään niin sanotusti, niin Anderssoniakin on tässä tulossa nyt sitten jossain vaiheessa läheisinä päivinä. Kyllä on kiva, kun onko tuossa viikon loppu, niin voi sitten ottaa taas pari otsikkaa. Ja pitäisiköhän tonne nyt samoin teillä laittaa ainakin nämä huilun tuhdit. Ja siellä on jo Edwardia. Ja mikäs minä nyt laitoin sen ton? Sehän menee grillillä käyttöön. No siellä. Että kiitos, kun katselit tämän erittäin mielenkiintoisen sisällön. Tämä oli ihan tuo tubetusta huonoimmillaan. Moi.